tällä viikolla me ollaan eduskunnassa edelleen jatkettu tuota budjetin käsittelyä ja budjettilakeja, mutta se mikä nyt just puhuttaa kovasti paljon ihmisiä on tämä varhaiskasvatuksen henkilöstöpula. Eli siitä on nyt kovasti käyty keskustelua. Mä kävin itse tänä aamuna perjantaina tuolla Ylen ykkösaamussa keskustelemassa aiheesta. Ja tosiaan monissa päiväkodeissa, etenkin niin kuin suurella pääkaupunkiseudulla, esimerkiksi meillä Turussa ja Helsingissä, niin on hirmu kova pula lastentarhaopettajista. Ja se pula on itse asiassa koko sen ajan, kun mä oon eduskunnassa ollut, eli ainakin vuodesta 2011 alkaen. Tähän liittyy nyt se, että viime kaudella me muutettiin lakia, joka tulee voimaan 2030, ja me muutettiin sitä sillä tavalla, että kun tällä hetkellä varhaiskasvatuksessa 2/3 työntekijöistä saa olla lastenhoitajia ja 1/3 sitten lastentarhaopettajia, joko sosionomeja tai kasvatustieteen kandeja, niin vuonna 2030 se laki muuttuu niin, että 2/3 pitää olla korkeakoulututkinnon suorittaneita, heistä 1/2 kasvatustieteen kandeja ja sitten se toinen puoli voi olla mielellään esimerkiksi sosionomeja ja sitten se 1/3 niitä lastenhoitajia. Ja tästä on nyt kova keskustelu ja mä halusin korostaa sitä, että meillä Suomessa varhaiskasvatus on tämmöistä pohja tämmöiseen Educare-malliin, eli siinä on tärkeissä osassa kasvatus, opetus ja se hoiva ja huolenpito. Ja sen takia me tarvitaan näitä kaikkia 3 ammattiryhmää, lastenhoitajia, näitä lastentarhaopettajia eli kasvatustieteellisen tutkinnon suorittaneita ja sosionomia, joilla on sosiaalialan vahva osaaminen. Eli me tarvitaan näitä kaikkia 3. Ja nyt tällä hetkellä meidän pitää selvittää, että onko niitä koulutuspaikkoja tarpeeksi. Tällä hetkellä niitä koulutetaan noin 1000 aloituspaikkaa näitä lastentarhaopettajia ja nyt tosiaan kun me budjettia käsitellään, niin pitää vielä saada selvitys siitä, että onko tämä määrä riittävä vai pitääkö niitä edelleen lisätä, jotta sitä henkilökuntaa on siellä päiväkodin arjessa tarpeeksi. On tietenkin tosi tärkeää, että ryhmissä on tarpeeksi aikuisia, että lapsi uskaltaa sinne jättää. Mutta tämä tästä varhaiskasvatuksen tilanteesta. Se voisi vielä sanoa, että tällä kaudella me ollaan tehty paljon parannuksia sinne varhaiskasvatukseen. Me ollaan palautettu se täysi oikeus varhaiskasvatukseen, me on pienennetty ryhmäkokoja ja sitten sinne tuli tämä 3-portainen tuki, joka on myös perusopetuksen puolella. Eli tavallaan paljon satsattu varhaiskasvatukseen, koska se on niin valtavan tärkeää. On jopa arvioitu, että euron panostuksella varhaiskasvatukseen saadaan jopa 7 € hyöty, koska silloin niin valtavan iso merkitys lapsen elämälle. No joo, tällä viikolla mä oon nähnyt tosi paljon taas ryhmiä. Mä en tiedä, kuin onkin nyt sellainen aika, että niin saa tavata paljon ihmisiä, se on kivaa. Maanantaina mä olin Raisiossa, tapasin toisen asteen Rasekon ammattiopiston nuoria. Tapasin heitä siellä ja tiistaina mulla oli Turun nuorisovaltuusto vieraana täällä mulla täällä eduskunnassa. Ja tänään perjantaina mä tapasin Suomen ylioppilaskuntien liiton nuoria. Ja meillä on ollut ihan hirmu mielenkiintoisia keskusteluja näiden nuorten kanssa. Heillä on todella hyviä ajatuksia siitä, että mihin tätä Suomea pitäisi kehittää. Ja keskiviikkona mä tapasin myös Sanastoa, eli meidän kirjailijayhdistystä, ja meillä oli keskustelussa tämä pitkään puhuttanut kysymys näistä lainauskorvauksista, eli siitä, että myöskin e-kirjoista ja e-äänikirjoista pitäisi saada se lainauskorvaus. Ja tästähän eduskunta on linjannut jo vuosi sitten, mutta nyt me vielä odotellaan sitä lakia tänne eduskuntaan. No, lauantaina huomenna meillä on Turun demarit liikkeellä tuolla Varissuolla. Meillä on siellä kasviskeittoa tarjolla. Mä oon itse siellä paikalla 12. lähtien myöskin meidän eduskuntaryhmän puheenjohtaja Antti Lindman tulee sinne. Ja olisi tosi kiva, jos mä näkisin sinutkin siellä Varissuolla lauantaina kello 12 Annikan tasanteella. Heippa!